Tervetuloa Fathia-ystävät podcastiin. Miten menee? Ihanaa, että pääsitte kuuntelemaan. Tässä jaksossa mä aion puhua vähän Immun ja Jere Karalahden nyrkkeilystä ja sitten soitan Pauliinalle, jonka kanssa me puhutaan sitten tyhmistä ameba-aivoista, jotka johtuu siitä, että ihmiset ei enää osaa kysyä kysymyksiä miltään muulta kuin tietokoneelta. Ja sitten me aiotaan tietenkin tehdä elokuva-arvostelu, joka tällä kertaa on Spider-Man Brand New Day, ja puhutaan siitä diipimmin spoilereissa. Kuuntelepas tätä. Fathia-ystävät täällä taas, chillataan, vedetään läpää ja hauskaa. Elämä on kiva, aloitellaan vaikka vitsillä sisään. Kysymys, miksi nopeat kortinpelaajat ovat nimeltään korttihaita? No sen takia, koska ne pelaa haipakkaa. Ja nyt kun päästiin tälleen vähän rentoutumaan ja vitsillä sisään, niin me voidaan mennä suoraan sitten tässä näin meidän ensimmäiseen uutiseen, mikä mun mielestä on erittäin kiinnostava. Täällä on sellainen uutinen löyty, kun Jere Karalahti haastaa Immun kehään. Eli tässä on niinku vanhoja miehiä, joilla on rikostaustaa, jotka tappelee rahasta ja sitten me nauretaan niille. Eli tämä on aika jännä. Siis mä en tiedä, miksi tämä on näin iso juttu, että rikolliset äijät hakkaa toisiansa siitä. Me tehtiin tätä Ysärillä ihan niin kuin Jampa Ostarilla jo. Me tehtiin tätä ihan Järvenpäässä jossain, tiedätkö, juna-aseman alikulu alla Sauniksessa. Se oli niin kuin ihan perus, vetit muutaman markan siihen, niin kyllä Kari ja Mari veti toisensa turpaa siinä. Ja sitten se oli niinku se viihde, että sun ei tarvinnut rakentaa jotenkin Ice Cage-mäistä tai jotain nyrkkeilyseuraa sen ympärille. Sä sait sun oman viihteen. Nykyään kaikesta on tehty niin Hollywoodia, että kaikki pitää mennä niinku sellaiselle massiiviselle tasolle. Kuin hauskaa, sä pystyt mennä joskus johonkin rantapuistoon, juoda muutaman kaljan, katsoa kun äijät hakkaa toisiaan. Se oli niinku viihettä sillä tavalla. Että ei sun tarvinnut katsoa aivovaurioita mistään niinku striimistä sun muuta. Että sä pystyit nauttimaan siitä ihan rehellisesti niin kuin maalainen mies tai kaupunkilainen tai kuka vaan. Ihan tavan tavallaan ja sä pystyit katsoa sitä vaan ihan perusjuttua silleen, että asfaltissa oli verta, rystyset oli verillä ja kaikilla oli kiva. Ei ollut hanskoja eikä mitään. Niillä oli jo aivovaurit ja kaikki. Kyllä tää on niin kuin, ihmiset on muuttunut. Nykyään ihmiset on niin nönnöjä, että pitää mennä johonkin kehään tappelemaan. Lääkärit ja kaikki paikalla. Lääkäri ei tullut paikalle. Ambulanssikuski tuli, potki nilkkoja, jos nousit, niin se oli siinä. Et sä lähtenyt mukaan. Kaikki oli hyviä. Niin palataan siihen. Ei tarvii. Immu ja Jere, älkää tolleen noin menkö. Mä teen helpomman. Kun on Ice Cage, mä teen alikulku cage. Alikulku cage. Tervetuloa alikulku cageen. Älä tuu pyörällä läpi. Alikulun valoissa tapellaan ensimmäisenä ottelijoina Pena ja Kari. Pena ja Kari on veljekset. Asun yhdessä kauan. Mut joku pöllisen, tiedätkö jallupullo. Ja se pitää selvittää. Ja Pena ja Kari, niillä ei ole mitään muuta kuin avaimet nyrkissä. Ja sillä mennään. Voittaja saa 30 markkaa. Ne ei tiedä, että se valuutta on mennyt pois. Niin annetaan niiden uskoa. Ja sitten tulee hieno ottelu. Anyway, elämässä menee oikein hyvin. Mä ajattelin, että mä aloitan jo suoraan puhelulla. Puhelut on tärkeitä. Mennään suoraan niihin. Koska ensimmäisen kerran mä sain oikeasti jonkun ihmisen, joka ei ole mikään mun kaveri tai tuttu, vaan joku ihan random ihminen, kelle mä soitan nyt. Ja mun tulee aion soittaa hänelle puhelun, ja siitä tulee jännää. Mä tiedän, mitä tässä tapahtuu. It's gonna be weird. Toivottavasti se ei sekoa. Halo? Moi, tässä on Fathi Ahmed. Mä soittelin täältä Fathia-ystävät podcastista. Moi. Moro. Moro. Hei, tää on niin luonteva ensimmäinen vastaus. Mikä sun nimi on? Sun nimi on Pauliina, eikö niin? Joo, Pauliina täällä. Pauliina siellä. Moi Pauliina, mitä sulla menee? Onko sulla ollut ihan kiva päivä? Joo, mulla on ollut vapaapäivä töistä, eli silloin täytyy yrittää edistää opintoja, jotka oli sitten hyvä idea joskus vuosi sitten, mutta ei kauheasti kiinnostaisi enää, mutta okei. Näin se on. Siis mistä opinnoista on siis kyse? No, itse asiassa ihan täysin oman alaan liittymättömät opinnot. Korkeakouluopinnot, se on ylempi ammattikorkeakoulututkinto, se on teknistä data-analytiikkaa, tekoälyä, semmoista sekasoppaa. Okei, tekoälyä. Onko se oman alan liittymätöntä? Siis, onko se sellainen, yrittääkö se rakentaa jotain datakeskusta tai jotain vastaavaa?
No en oikeastaan. Okay. Ja no siis pakko kyllä sanoa, että mihin alaan nykyään ei liittyisi enää tekoäly, mutta no mitenköhän tämä nyt sanoisi? Kyllä nuo opinnot on ehkä niinku korostanut mulle sen, että mä en ole ihan varma, että onko ihmiset niinku riittävän fiksuja näihin työkaluihin, eikä siis sen takia, että ne ei osaisi käyttää näitä työkaluja, vaan sen takia, että ihmiset lopettaa oman ajattelemisen ihan kokonaan. Niin, että siis tekoäly, sä koet, että se tyhmentää selkeästi. No aivan selkeästi. Musta tuntuu, että niinku tavallaan tuolla opinnoistakin. Ja mä haluan niinku korostaa, että nämä on niinku aikuisia ihmisiä, 40-50, joilla on niinku uraa takana. Joo. Niin ihan kaikki, mikä on monimutkaisempaa kuin oman nimen kirjoittaminen, niin se kysytään tekoälyltä. Okei. Eli silleen, että on niinku, se ei ole pelkästään niinku nuorten ongelma, vaan se myöskin huomaat sitä tietyllä tavalla niinku keski-ikäisemmissäkin ihmisissä sitä tyhmyyttä. No, jos sitä nyt tyhmyydeksi voi sanoa, mutta ehkä laiskuutta ajatella. Niin. Että mä oon joutunut käymään niin kuin 50-vuotiaan korkea-arvoisen tavalla virkamiehen kanssa noissa opinnoissa keskustelua siitä, että jos luennoitsija sanoo, että me voidaan käyttää tekoälyä niin kuin hyödyntää sen työn tekemisessä, niin se ei tarkoita sitä, että me laitetaan toimeksianto tekoälylle, joka generoi tekstiä ja me kopioidaan se teksti sellaisenaan. Niin, aivan. Eli siis, eli tekoäly niin kuin as a tool, it's not anymore as a tool, vaan että sitä käytetään niin kuin täysin, korvataan käytännössä oma työ ihan kokonaan sillä tekoälyllä. No niin, eli ei niinku yhtään mietitä, että mitä halutaan tai että miten se voisi hyödyttää, vaan ihan vaan, niinku, en mä tiedä, jotain ameboja sen edessä. Niin. Et musta tuntuu, että sama näkyy niinku sosiaalisessa mediassa nykyään. Et mä en ymmärrä, mikä se ajatus on, että jos joku kysyy jotain, niin ihmiset postaa sille vastauksena, että tekoäly sanoi näin. Niin, että ihmiset niinku riitelee parisuhteessa tekstiviestillä, eli pyytää tekoälyä auttamaan niitä sellaisissa jutuissa. Niin. Että sä oot niinku sille, toi on vitun ChatGPT-vastaus, että sä niinku oikeasti puhu mulle ihmisenä tai vertaisena tässä näin. Niin. Eli sit se korvaa niinku kaiken kanssakäymisen. Että tavallaan niinku katoo kokonaan se, niinku, että en mä tiedä, että se on se niinku koko arvo siinä, että se on jonkun itse miettimään. Niin, mutta kaikki tuntee olonsa tyhmäksi, eikö niin? Kaikki ajattelee, että ne on niinku vähän hölmöjä. Niin tekoäly on nyt mahdollistanut sen, että kaikki voi kuulostaa omasta mielestään fiksulta. Ja sitten se on vähän sellainen käärme, joka syö omaa häntää. Eli sä tyhmenet, niin sä ajattelet myös, että tämä kuulostaa tosi älykkäältä, tämä mitä tekoäly sanoo. Mutta tekoäly on yleensä aika usein väärässä. Myöskin aika perus chatbotit ei ole hirveän tarkkoja. Ne on itsevarmoja. Että ne on niin kuin koulukiusaaja, joka väittää, että sillä on tyttöystävä Ruotsissa. Tämä on niin kuin, että se on niinku itsevarma valehtelija tosi usein, monet tekoälytyökalut. Sellaiset, mihin ihan maalikoilla on varaa käyttää ChatGPT ja tällaiset. Niin tässä on myöskin, siitä seuraa tietenkin se, että jengi jollain tavalla siinä itseään tyhmentäen ja itseään ameboiden, niin jollain tavalla se tekoäly alkaa vaikuttaa älykkäämmältä ja älykkäämmältä. Ja ne luulee, että ne tekee jotain merkittävää käyttäen sitä. Ja luulee, että ne voittaa tämän kuvitteellisen keskustelun tai väittelyn internetissä. Ja se on niin kuin varsinkin suomalainen ja myös esimerkiksi saksalainen ilo on kansalle on se, että sä pystyt väitellä ihmiselle. Että sä pystyt korjaa jonkun. Niin sitten kun se mahdollistaa toi, että no tekoäly sanoo tää, niin tässä on aika monen soppa nyt. No näin, kyllä. Suomalaiselle on kaikista tärkeintä, että toinen on väärässä ja toiseksi tärkeintä, että itse on oikeassa. Niin. Niin se menee. Se on niinku, nyt se mahdollistaa sen. Eli okei, sun opinnoissa tulee tällaisia tilanteita vastaan, että ihmiset on vähän huono, mutta tässä on ollut niinku muutenkin, muissakin tilanteissa, ei pelkästään tekoälystä johtuen, mutta on ollut tällaisia alan sisäisiä ongelmia. Mä oon lukenut myös jostain sellaisesta, että ammatillisissa tutkinnoissa on ongelmia sen kanssa, että ihmiset on niin paljon etänä ja in case niin kuin opintoja ei suoriteta käytännössä paikan päällä, niin tietyllä tavalla kun oppisopimukseen mennään, niin sitten ihmiset on niin kuin vähän hölmöi siellä ja sielläkin se näkyy se tekoäly, että ei varsinaisesti opiskelijat ei enää osaa niitä alan hommia ja sitten se myös saattaa vaarantaa asiakkaan, jos puhutaan vaikka niin kuin hoitoalasta tai vastaamasta. Niin onko sä havainnut tällaista niin kuin arjessa esimerkiksi, että silleen,
että muuallakin kuin siellä opinnoissa, että meillä on niin kuin, että me aivoissa säästetään tekoälyllä, niin me säästetään myös jossain muussa. No mä luulen, että niin kun isoimmat vaikutukset tuohon liittyen, mitä mä itse tunnistan, liittyy enemmän just siihen, että työskennellään ja opiskellaan etänä. Niin. Mä oon itse niin kun valmistunut ja siirtynyt työelämään just siinä pandemia-aikana. Ja se on ollut aika niin kun tavallaan, että ajattelee, että niin kun harjoittelutkin ollut just pahimpaan pandemia-aikaan. Ketään ei ole toimistolla. Saat silloin tällöin sähköpostia, joku ehkä soittaa. Siinä jää kaikki pois semmoinen niin kuin yhteisöllisyys, hiljainen tieto, kaikki niin kuin, että ihan jo vaikka se, että keneltä tätä asiaa pitäisi kysyä. Sä et niin kuin opi sitä koskaan, kun sä et näe ketään kahvihuoneessa ja niin edelleen. Et mä luulen, että se tulee olemaan, näkyy nyt jo, mutta tulee olemaan vielä isompi tekijä tulevaisuudessa. Että ei osata olla ihmisten kanssa normaalisti. Niin, että sille, että tämä on tosi niin kuin, vanha termi. Silloin kun mä opiskelin vaikka kokiksi, se on niin kuin vaikka ensimmäisiä ammatillisia, tai sitten jos kävi jotain aikuislukia, tätä vastaavaa, niin, ja ensimmäiset työpaikat, niin oli tällainen lause, mitä Gen Z ja nykynuoret eivät tiedä, siis on se, että tuu vaikka vetää hihasta. Sitä ei voi enää tehdä. Ensinnäkin ei saa koskea kehenkään työpaikalla. Tietenkään ei. Joo. Mutta toiseksi ei siellä ole ketään. Ei ole. Ja nyt on niin kuuma, että ihmiset on niin kuin topeissa suurimmassa ajasta. Ei ole hihoja enää millään tavalla. Ihmisten niin kuin vaatetus on täysin muuttunut. Joo. Että sille, että ei ole enää sellaista, että, niin kuin, että hei, sori, kop, voinko mä kysyä sut yhtä juttua nopeasti? Niin, vaan se on se, että sille, että onko WhatsApp sit isompi kynnys, kun vaan käydä koputtaa jonkun toimisto-oveen ohi mennen ja näin ikään. Että puuttuuko meiltä nyt jollain tavalla myös, että me ollaan niin yhteydessä kuin ollaan, mutta silleen jollain tavalla me ei saada toisemme kiinni. Niin. Niin onko sä huomannut nyt, vaikka itse opintojen, tai siis siitä pandemian helvetistä selvisit ja oot nyt niin päässyt työelämään sun muuta, niin onko jotain, mitä sä niin kuin ikävöit, mä nyt heitän vuodesta 2010-luvulta, 2015 tai vastaavaa? No nämä on tietysti sellaisia asioita, mitä mä voin vaan niin kuin haaveilla ja kuvitella, että oli. Et mä en ole ollut tavallaan vielä asiantuntijaduunissa silloin, mä oon tehnyt kaikkea muuta kyllä. Mutta ehkä se korkein kruunu menee silleen, että olisi oma työhuone. Aivan joo. Ihmisillä on ollut joskus omia työhuoneita, missä menee ovi kiinni, missä on suhteellisen hiljasta, missä voi keskittyä työskennellä. Nykypäivänä mulla ei olisi omaa työpöytää. Joudutko sä varaa se jostain järjestelmästä aina, jos sä käyt toimistossa? Ei niitä voi varata. Sun pitää mennä sinne ja katsoa, mikä on vapaana. Niinku, tavallaan, että niinku, toimiihan se tollain. Ja kaikki niinku, tavallaan organisaatiot on myös mennyt siihen malliin, koska lasketaan, että ei ihmiset ole täällä toimistolla, niin vedetään ihan minimiin. Nykyään löytyy aika harva tollainen asiantuntijaorganisaatio, missä olisi jokaiselle pöytäpaikka. Niin, jos kaikki tulisi samaan aikaan töihin. Ensisijaisesti niin ihminen on koloeläin, luolaeläin. Et sille, että sä haluat oman pienen majan, missä sä pystyt niinku rauhoittua. Ei tarvitsisi olla edes oma pieni maja, kunhan ei olisi se niinku megahalli. niin. Et ne on vähän semmoisia asioita, että samaan aikaan niin mediassa työnantajat vinkuu, että kun työntekijät ei ymmärrä tulla töihin tänne toimistolle, mutta sitten se niin kuin mukavuus ja kaikki semmoiset niin kuin työskentelypisteet, ne on ihan nollasta. Niin en mä oikein tiedä. Mutta sellaista se on. That fucking sucks. Niin ja sitten on tietenkin kaikki sellaisia yleisiä työhuoneita, missä on niin kuin 15 eri alan ihmistä. Niin sitten nekin on myöskin sellaisia, että sä et oikein tunne ketään sieltä. Ja sitten siinäkin on myös sellainen outo sekoittuminen. Ehkä se ei ole niin helppoa sitten jollain tavalla olla siellä. Joo, eikä se ole ainakaan mulle se sosiaalinen aspekti, vaan niin kuin ehkä enemmän se, että kun siellä on 25 ihmistä puhelimessa samaan aikaan. Niin aivan. Teams-kokouksessa ja muuten vaan arpomassa perjantai-pulloa, niin se on aika paljon äänimaisemallisesti. No, mutta Helsingissä olisi paljon vuokralla noita entisiä kaupungin virastotaloja, ihan valtavan määrä, missä kaikissa on omat työhuoneet, työhuonemahdollisuudet sellaiset, niin kuin siellä on vanhoja sairaaloita, missä on
mitkä on rempassa sun muuta, mitkä on suljettu. Sinne vaan väkeä, tiedätkö? Sinne vaan kaikilla, siis mulla on niinku paljon kavereita ja perheenjäseniä, jotka on niinku lääkäreitä. Niillä on kaikilla omat työhuoneet. Niinku työterveyslääkärillä ja sun muita. Ne tulee sinne, sä menet sinne istuu hetkeksi, ne lyö sua polveen ja sitten ne antaa sulle saikkua ja sitten ne saa vaan olla rauhassa siellä omassa työhuoneessa. Se on niinku epistä. Eli, niin, no, mutta lääkärit voi vähän sanella, mitä ne haluaa tehdä. niin, lääkärit, terapeutit, niillä on omat työhuoneet ja tietenkin kansanedustajat ja niiden viltit. Mun mielestä tämä on just hyvä. Tämä on erittäin hyvä keskustelu meillä, Pauliina, tässä. Onko sulla vielä jotain, mistä sä haluaisit puhua? On. Mulla on semmoinen, tämä ei itsessään sisällä varmaan niinku mitään kysymystä. Mä vaan haluan jotenkin purkaa tämän maailmalle. Et ehkä se kysymys on se, että mikä ihmisiä vaivaa. Mutta mä olin kesällä siis interreiloimassa lomalla ja suuntasin tuonne enemmän niin kuin Itä-Eurooppaan. Joo. Ja siinä, olikohan se nyt Unkarissa sitten, istuin iltaa jossain tämmöisessä porukassa, jossa oli 1 australialainen ja 2 jenkkiä. Joo. Puhuttiin vähän kieliasioista ja no eihän ne ei ole aussit eikä jenkit ole mitenkään erityisen tunnettuja sit kielitaidostaan. Mutta he pääsi siinä sitten niin kuin hyvään konsensukseen, että englanti on maailman paras ja oikeastaan ainoa hyvä kieli runoudelle, koska kaikissa muissa kielissä on niin vähän sanoja. Oikeasti? Joo. Crikey, sanoksi, siis niin kuin australialaiset, jotka käyttää sanaa crikey ja I reckon, niin hyi. Niin kuin, no, mutta Pablo Neruda ei kirjoittanut espanjaksi. Eikö siis kun kirjoitti espanjaksi, ei kirjoittanut siis englanniksi. Mun mielestä suomi on myöskin hieno runokieli. Somali on hirveän hieno runokieli. Mä en usko, että englanti ei edes ole hirveästi mun mielestä niin kuin hirveän kiva runokieli. Siis mun mielestä jollain tavalla sellainen Shakespearean, se ei ole myöskään, englanti ei ole mitenkään, niin kuin, sehän on aika niin kuin syövä kieli myöskin, että siellä on vaan lainasanoja kreikasta, latinasta ja sun muuta, että se on niin kuin myös aikamoinen sekasoppa jollain tavalla. On ja se niin kuin jotenkin musta, niin kuin, mitä se kertoo ihmisen maailmankuvasta ja niin kuin, että onko niillä mitään näkemystä omasta positiostaan tässä niin kuin globaalissa maailmassa, jos tämä on heidän tulkinta. Ainoa kieli, mitä ne osaa, on se täydellinen. Niin. Eihän muuten tietysti kukaan puhuisikaan englantia, jos se olisi niin hyvä runokieli. Niin, sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että ketkä valtas maailman. Niin. Englantilaiset. Siinä keskustelussa oli jo aikaisemmin käyty läpi se, että multa kysytään, että mistä sä oot oppinut englantia? Mikä on musta aina hirveän hauska kysymys. Jenkit kysyy sen jostain syystä aina. Ja he vähän yllättyy, kun ei vastaa, että Hollywood-elokuvista. Mutta ehkä he ei ole kovin tiedä sillä, että mikä se koulu on tai mitä se tekee muualla maailmassa. Että niin mitä ne niinku olettaa? Onko se koulu, niinku, kun tässä selkeästi huomaan, että tässä on ollut silleen, että odotettiin vastausta, mikä haluttiin kuulla, ja sitten kun sitä ei saatu, niin ihmetellään. Niin onko, mitä vikaa siinä vastauksessa on, että se koulu? Mitä vikaa siinä totuudessa on? Siis mun tulkinta on se, että ne odottaa sitä niin kuin Hollywood-elokuvista tai musiikista tai jostain tällaisesta, koska sen ne nostaa, että jos sä sanot niille, tämä tapahtuu uudelleen ja uudelleen, kun matkustaa, niin sen takia mulla on tällainen vähän jo niin kuin dataa taustalla. Niin kun sä sanot, että no, olen oppinut englantia koulussa, niin ne kysyy, että ei niin kuin elokuvista tai mistään, mikä on musta niin kuin, no, se on heidän maailmankuvansa. Niin, ei elokuvista opeteta niin kuin aakkosia ja ääntämystä ja kielioppia tietyllä tavalla. Myöskin tässä on niin kuin perspektiivitöntä teoriaa. Eli että sille ollaan niin itsevarmoja siitä, että ei ole mitään perspektiiviä, ei ole mitään vertailukohtaa toiseen kieleen. Mutta silti tehdään tällainen itsevarma päätös ja uskotaan, että tämä oma havainto sillä niin kuin pienellä, tosi marginaalisella maailmankuvalla, niin tehdään tämä päätös tästä englannin kielen sellaisesta nostamisesta sinne kaikkein korkeimmaksi. Jos otanta on 1, niin silloin 100% aineistosta sanoo, että englanti on hyvä. Kyllä. Tämä oli, sä et lukenut tuota tekoälyltä, niin kuin tuota vastausta. Toi oli aivan loistavasti sanottu. Ai, kun on kiva. Ota mulla ChatGPT lataa, mitä mä vastaan. Aivan. Herranjestas. Siis tästä, niin kuin, ootas. Noin, mulla on täällä huumorinappi. Piti painaa sitä. Siis tämähän on aivan loistava, Pauliina. Siis ihana, kiitos, että sä oot mun ensimmäinen
vieras, joka ei ole mun tuttu, jonka mä oon tuntenut aikaisemmin. Ja Eipä mitään, kiitos, että sain tulla vähän raivoamaan. Ei ole sillä niin kuin jaksanut sitoutua terapiaan, niin se on hyvä, että on näitä kertakäyttöystäviä, joita voi tällainen hyödyntää. Joo, siis ihana. Mä olen siis mielellään sun kertakäyttöystävä. Ja ehkä sä soitat joskus uudestaan, tai mä soitan sulle ehkä uudestaan. Ei sitä vielä ikinä tiedä. Aina sovitustihan näitä voi hoitaa. Ja kiitokseksi soitostasi, niin saat haluamallesi keikalleni, stand-up-keikalleni liput. Saat 2 lippua sinne. Eikö tää ole ihan kiva? Kyllä. Että, sehän on ihan kiva. Se on kiva. Että ihan sama minkä löydät, niin minä hankin sitten sinne. Mahtavaa, kiitos. Eikö se ole kiva? Itse asiassa jotain konkreettistakin tästä irtoaa. Se on hyvä, koska sä myös rakennat mulle sisältöä tähän. Toivotaan, että tämä podcast lähtee lentoon ja mä saan myytyä tämän Podimolle ja laiskistua ihan täysin. Sillä tämä laatu kusee siis mä lupaan, että mä hyppään kapitalismin suoraan kelkkaan ja aion tehdä minimaalisen määrän mahdollisimman isolla rahalla. Ihanaa, mä odotan, että mä näen jotain sohvamainoksia tai jotain kreemi tai mitä näitä nyt on, niin toivon, että näen pian. Mä aion käydä niin paljon kauneusleikkauksissa, mä aion muuttaa mun etnistä taustaa niin leikkauksilla niin kuin kuka tahansa muukin telkkarissa. Siis nykyään on kaikki mahdollista. Kaikki on mahdollista. Mä rajana, eikä sekään nykyään enää. Ei, se on hyvä. Mä näytän yläfemma jonkun nuoren tytön kanssa, joka on muuttamassa tummemmaksi ja mä oon muuttamassa vaaleammaksi, tiedätkö silleen, että käydään se läpi, tää klassinen. Niin se on hyvä. Kiitos Pauliina sulle, kiitos, että olet ystävä. Ja toivottavasti... Kiitos, ja minä katselen aikatauluja. Katsele, yes. Kiitos. Moikka. Moikka. No sehän oli sitten siinä. Pauliina oli aivan loistava vieras. Tuossa on matskua jo vaikka kuinka paljon, jumalistee. Mä laitan hänelle vielä viestiä tästä näin, että kaikki on ok. Tämä on oikein mukava. Tämä on aivan loistava tapa. Mun mielestä tää oli ihan voitto. Anyway, palataan siihen, mikä on tärkeintä. Ja se on mun seuraavat aiheet. Fathia ystävät ja Fathi. Fathia ystävät ja Fathi. Heillä löytyy hauskasti asioita, mitä teet. Minne meet ja milloin vaan, minkälaista minne meet. Jes, meitsi kävi katsoa uuden Spider-Man-elokuvan, toi Spider-Man, mikähän sen nimi oli, Born to be Home. Spider-Man, my booty is home. Spider-Man, there's a home in my butthole. Spider-Man, Zendaya is my wife. Spider-Man, there's seitti in my kikkelireikä. Spider-Man, spread my butt cheeks, my hand is up there. Spider-Man, what the heck, there's New York doesn't looks like Glasgow. Spider-Man, hei, tää on kuvattu Kanadassa. Spider-Man, Spider-Hand ja Fighter Pilot. Eli kyseessä on siis elokuvana Spider-Man A Brand New Day. Eli nyt kyseessä on 4. Tom Hollandin Spider-Man-elokuvista, jotka ovat yhteydessä tähän Marvelin cinematic-universumiin, sellainen elokuvalliseen universumiin, mikä on sekoittunut ja mennyt ja taittunut päällekkäin, ja silloin on tehty kaikenlaisia hommia. Ensimmäinen elokuva Homecoming tuli vuonna 2019. Kyllä, ei. 2017 se tuli se Homecoming. Väärässä olin. Jengi oli heti silleen, että what the heck is this ja tällainen, ja se oli eka kertaa oikeasti nuori, joku 20 Spider-Man. Yleensä ennen kaikki noin Spider-Man-elokuvista Spider-Man on ollut vanha. Tobey Maguire, kun se esitti sitä, niin se oli silleen tälle, oh, what the fuck, I'm a teenager, I'm 17. Ja sitten se oli vaan 28-vuotias mies. Ja se on aina ollut Hollywood-elokuvissa ongelma. Mutta nyt ne tajus, mitä kannattaa tehdä. Ota brittipoika, joka näyttää lapselta. Ja ne otti brittipoika, joka näyttää lapselta. Ja tämä brittipoika oli Tom Holland. Ja mun mielestä se on aivan loistava. Paras Spider-Man casting minun mielestä. Loistava. Homecoming oli jännä. Siinä Spider-Man vähän aloittelee. Nuori pojankloppi. Ja sitten seuraava elokuva oli Spider-Man Far From Home, jossa Spider-Man sitten ilmestyy paikalle sitten Endgamein jälkeen, että tässä oli jollain tavalla sellainen skubedi-bubedi taikajuttu. Ja sitten siinä tulee se mysteerio, joka paljastaa Peterin, kuka se on, ja se jatkuu suoraan tuohon Spider-Man No Way Homeen.
missä sitten Spider-Man niin kuin menee Doctor Strangeille, ja sitten oli vähän hölmölö elokuva, se meni niin kuin jotenkin, koska siinä alkaa hirveä väsymys olla näissä elokuvissa. Ja sitten tämän jälkeen oli toi Spider-Man Brand New Day, niin me nyt tultiin. Spider-Man No Way Home siis päättyi sillä tavalla, että Doctor Strange oli silleen, että mun on pakko poistaa sun muistista kaikki, Peter Parker, sinun tyttöystävä Zendaya tulee unohtaa sut, mutta sä saat sen tosielämässä. Ja Ned tulee unohtaa sut, mutta hän on silti CEO. Ja Tobey Maguire oli hauskin henkilö tässä koko sarjassa ja kaikkea muuta. Ja sitten se homma kääntyi siihen, että on alkanut tämä leffa sillä, että Spider-Man on Spider-Man jälleen, mutta kukaan ei muista, että Peter Parker on Spider-Man, kuten se oli aikaisemmin paljastunut. Ensin mä sanoin, että kannattaako katsoa leffa vai ei. Jos oot kova Marvel-elokuvien fani, niin käy kattoo, totta kai, suosittelen. Mutta jos et oo, etkä oikein ymmärrä mitään, niin älä mene, tässä on ihan liikaa taustatietoa, mitä pitää tehdä. Tämä on niin kuin, että sä alkaisit lukemassa jotain kirjasarjaa kirjasta numero 18. Tiedätkö? Että sä avaat jonkun kirjasarjasta niin kuin jostain niin kuin uusimman osan, ja sitten se alkaa sillä, että Lucius on hypännyt suurten haltioiden 4. reikään, ja tässä vaiheessa Spontius on lentämässä hänen lohikäärmeellään kohti Falconnaarin kaupunkia, jossa Miliuksen joukot ovat hyökänneet ja ajautuvat taisteluihin örkkihaltijoiden kanssa, jotka haluavat löytää Milkiuksen tulen ja syöstä Valtiuksen vallasta. Mutta ennen sitä Antti Mäkinen on chillaamassa jossain, tiedätkö siellä aina joku norminiminen tyyppi, että sä luet silleen, että what the fuck, täällä on Frodo, sitten täällä on Legolas, sitten täällä on Dumbledore, sitten täällä on Valentir, ja sitten on Sam. Mikä sun nimi on? Sami. Okei. Mä juttelin äsken Valinorin väen kanssa ja tapasin yhden tyypin nimeltä Aragorn. Ja sun nimi oli Sampo. Mun nimi on Sami. Ja sä oot niinku hobitti, jonka nimi on Sami. Mikä sun kavereiden nimi on? Pippin and Mary. Mikä sun nimi on? Sampsa. Sami Mäkinen. Ja mä oon kovin jätkä koko vitun leffasarjassa. Mä kannan sua Mr. Frodo. Niin tällä tavalla ei kannata katsoa. Mutta joka tapauksessa tässä elokuvassa mun mielestä hienointa on varmaan just se, kun on katsonut niin paljon, niin mä tykkään näistä hahmoista. Se on paljon hahmoja, joista mä oon tykästynyt, ja mä tykkään tuosta Tom Hollandin Spider-Manista, mä tykkään Zendayan MJstä, mä tykkään mikä sen tyyppi on, Jacob Not Elordin tuosta Nedistä. Ne on kaikki hyviä hahmoja. Niitä on kiva nähdä ja kiva ajatella. Ja siis tämän elokuvan niin ohjas tietenkin tämän Spider-Man Brand New Dayn ohjas tietenkin Sony ja Disneyn elokuvan suuret pomot. Eli näissä on aina director. Tässä on niinku Destin Daniel Cretton on merkitty tähän ohjaajaksi. Hän on niinku kova, hyvä, ei tarkoita, että ohjaaja olisi huono. Että hän on hyvä ohjaaja näin ikään. Että se ohjasta on Shang-Chi, The Legend of Ten Rings. Ja se oli hieno, siinä oli tosi sellaista Jackie Chan kung fu meininkiä siinä Shang-Chi-leffassa. Mutta nämä Spider-Man-leffat, nämä on liian isoja. Niin esimerkiksi Shang-Chi-leffassa sillä oli käsikirjoituskreditti, tässä ei. Ja näissä on aina niinku se, että näissä on niin paljon rahaa kiinni, että odotetaan niinku sitä miljardin tekevää leffaa, niin jollain tavalla niin se valta on siellä. Eli tässä oli tosi paljon huomaa myös sitä, että Spider-Man-elokuvassa oli rakenne, se on päätetty, ja ohjaaja enimmäkseen tekee sitten sitä henkilötyötä siellä, ja näin ikään. Et en usko, että näissä isoissa blockbuster-elokuvissa kukaan pääsee varsinaisesti niitä oma ohjaajan visionsa luomaan, kun nämä on päätetty, ja jokainen teko johtaa seuraavaan miljardielokuvaan. Että mitä tapahtuu Kapteeni Amerikka 4, niin on tärkeää sille, mitä tapahtuu tuossa Thunderclap assholeissa, ja mitä tapahtuu Captain Marvelissa, niin on tärkeää, mitä tapahtuu
Supergirls. Ja näin ikään kaikki sekoittuu, niin ohjaajalla ei ole ihan hirveästi tilaa. Mikäs tässä oli juoni? No Spider-Man on ollut Spider-Man tässä elokuvassa nyt jonkin aikaa. Niin kuin sanotaan nyt, että vuosia. Ja sitten hän alkaa olla aika niin kuin ok ja hyvä siinä, mutta siis siinä huomaa se väsymys ja se kuluma, se hioiminen. Se ei ole helppoa duunia, mutta New York on alkanut rakastaa sitä, mikä on tosi uutta Spider-Manissa, koska Spider-Man on aina vähän, niin kuin Nyki on aina vähän vihannut sitä. Et Nyki on niinku ollut vähän sellainen, että DC-sarjakuvissa niinku aina jotenkin supersankareita rakastetaan. Niinku jollain tavalla jengiä rakastaa supermiestä ja tällä ja näin, ja Batman on fucking weirdo. Mut tässä elokuvassa Spider-Man on luonut hyvän yhteyden, ja silloin niinku, se on ystävystynyt jonkun poliisin kanssa. Ja ne tulee toimeen, se tekee yhteistyötä sen kytän kanssa ja kaikki on hyvin, niillä ei niinku oikeasti ole mitään beefiä siinä. Ja tää on tosi propagandaa. Jos et tiedä, mitä on propaganda, niin propaganda on niinku poliisipropagandaa, mitä rakennetaan sellaisella poliisin, miten poliisia kuvataan ajan hengessä. Ja tässä oli yhdessä tilanteessa tosi selvä propagandakohta, me palataan siihen jossain vaiheessa enemmän spoilereissa, mutta se oli tosi näkyvä, että tässä on selvästi ollut vaatimus studiolta tietyllä tavalla, että poliisit näytetään hyvässä valossa, koska pääasiassa mitä ne tekee, niin on käyttää kokkelia ja hakkaa ihmisiä, niin kuin varsinkin Jenkeissä. Suomessa ne peittelee sen paljon paremmin. Ja ja kiinnostavaahan tässä kaikessa Copacabassa on se, että mun mielestä tässä leffassa poliisit ei oikein tehnyt mitään. Että ne oli aika niinku vaan, niinku monissa Hollywood-leffoissa vaan silleen, että what the fuck is happening, ja sitten räjähdys, ja sitten ne hyppää sivuun. Ja se on aina vähän hölmöä. Elokuvasta Copacabassa tuli mieleen, niin tässä Frank Grillo löytyy täältä, eli toi Punisher, niin on myöskin tässä elokuvassa mukana. Mä puhun niinku, mitä trailereissa sanotaan näissä alkujutuissa, ennen kuin mä menen spoilereihin. Niin, et kyllä tässä niinku näkyy toi jollain tavalla se tämän Frank Grillon näyttelijän, tuon Brentol on niinku, se on tosi pro-cop-näyttelijä, niin, ja se on se tykkää poliiseista oikeassa elämässä, niin se tästä näkyy se jollain tavalla, että siinä on sääli. Myöskin niin, että se oli vähän outoja sellaisia, niin tällä tavalla se propaganda näkyy tässä elokuvassa. Mä jotenkin pitää sanoa niin kuin heti alkuun, että Tom Holland, nyt kun näin se Odysseyssä ja tässä nytten näyttelemässä, tässä niin kuin selkeänä pääosana, niin hän on loistava näyttelijä, mutta kyllä se jotenkin handlaa tämän Peter Parkerin roolin niin paljon paremmin, ja se tietää täsmälleen, mistä niin kuin tunteista ja nappuloista vetää. Se on jotenkin oppinut tämän aivan loistavasti tämän roolin. Okei, eli siis tässä niinku ideanahan niinku, siis jollain tavallahan tässä oli niinku, jollain tavalla elokuvan juonihan oli se, että Peter on niinku, noi sen ystävät, jotka on unohtanut sen MJ ja Ned, niin ne on nyt lähellä. Ne on palannut New Yorkiin, ne on lähellä ja häntä jännittää se jollain tavalla. Tekisi mieli paljastaa, että kuka hän on. Että hän on Peter Parker, hän on Spider-Man ja te olette unohtanut mut. Ja mikä on jännä, koska siitä edellisestä leffassa, ennen kuin ne unohti sen, niin esimerkiksi musta tuntuu, että se ajatus, että hän jätti kertomatta heille, oli tosi nuoren Spider-Manin tekemä päätös. Jollain tavalla niin kuin looginen sillä tavalla, koska Aunt May oli just kuollut ja näin ikään, sitten se pelkäsi sen puolesta. Mutta jotenkin se, että hän ei ollut aikaisemmin lähtenyt tekemään sitä, niin musta tuntuu, että tässä olisi ollut mahdollisuus myös isolle ajatukselle ennen tätä elokuvan ensimmäistä kohtausta edes, niin kuin, että se jollain tavalla ne vuodet, kun Peter Parker on odotellut siellä ja tehnyt New Yorkissa hommia, niin siinä olisi voinut tapahtua joku iso muutos, mutta ei näköjään ole. Tässä on joku pahis tässä elokuvassa, mutta ei varsinaisesti. Sanotaan näin. Ja se on kiinnostavaa, se on jotain sellaista, mitä mä oon odottanut innolla, että olisi enemmän Spider-Man ja näitä Marvel-elokuvia, missä ei varsinaisesti ole mitään pahista.
Ja tämä palkitsi ja antoi mulle sen. Ja halusinko mä sen kyllä? Sainko mä sen, miten mä ajattelin, että miltä se tuntuu? Ehkä. Ja mä tykkäsin siitä ajatuksesta. Siinä oli vähän aukkoja ja sun muita. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että jos oot sarjakuva-elokuvan fani ja Marvel-toiminta-elokuvan fani, niin toimintakohtaukset oli tosi näppäriä, kivoja, ei niin valtavia ja spektaakkelimaisia, mitä ne on ollut noissa Marvel-elokuvissa. Se on kyllä hyvä, koska Spider-Man on, se on kiinnostava enemmän siinä one-on-oneissa ja tappelussa. Ja tässä ei ollut ihan niin paljon sitä Spider-Man vetää jengiä turpaa meininkin, kuin mä olisin halunnut jonkin verran, mutta sanotaan nyt näin, että kyllä on ehkä niinku parempaa Spider-Man actionia ollut edellisissäkin elokuvissa, varsinkin siinä tuossa aikaisemmassa, missä hän taisteli sitä mysteeriota vastaan, oliko se Far From Home? Kyllä. Siinä on jotain tosi loistavaa myöskin siinä kaikissa niissä Spider-Man liikkeissä, kohtauksissa. Spider-Man puku, uusi puku, tykkään uudesta puvusta. Se vähän muuttuu elokuvan myötä, mutta se on sä näet siinä tekstuuria ja sun muuta. Ja se on aina kiva, että ei ole ihan tietokoneella tehtyjä pukuja. Mutta mun mielestä tässä vaiheessa me voitais mennä spoilereihin. Ja mä ilmoitan sitten, että tällä aikaviivellä voi skipata sitten seuraavaan podcastin aiheisiin. Jos haluat välttää spoilerit, skippaa kohtaan 52-43. Lupaan, että jos kämmi. Kuka löytyykään elokuvasta mysteerisenä ihmisenä, joka kaappaa ja riivaa ihmisiä, kuten toi uusi Black Widow, Florence Pugh, niin tietenkin sieltähän löytyy Jean Grey. Mitä vittua? Olin yllättynyt. Mä kuulin huhua, että Jean Grey on tässä leffassa, ja oli tosi outo Jean Grey voimat, se mitä mä oon lukenut Jean Greyn sarjakuvista ja tällainen. Mä ajattelin, että tässä olisi ollut jotain pilkahduksia Phoenixistä ja sun muuta, joka on tämän Jean Greyn sisällä oleva avaruusentity, josta hänen voimansa ovat lähtöisin. Ei täysin, ei kaikissa suunnitelmissa, mutta joissain on. Niin tässä tilanteessa tässä on vähän erilainen Jean Grey, joka ei alkuun tietenkään osaa telepatiaa, joka ei niin kuin, on telepaatti, mutta ei ole vielä telekineettinen. Ja se on kyllä jännä nähdä tällainen. Mä tykkään tästä näyttelijästä, joka näyttelee Jean Greytä, mutta hän on tosi nuori ja hän on niinku aikuinen nuori. Eli hän tulee näyttää noin nuoret aina. Tässä on niinku se Tom Holland-ongelma, joka on se, että joskus sä otat sellaisen näyttelijän, joka on nuoren näköinen ja se on niinku hyvän näköinen silleen nuoreksi. Hän näyttää hyvin nuorelta ja se on se pointti. Mutta kun ne kasvaa, niin sä tajut, että siitä tulee aikuinen, joka vaan näyttää vähän lapselta. Mutta se on silti niin kuin aikuinen. Ja tätä tapahtuu tosi paljon lapsinäyttelijöitä, niin that's gonna be always interesting. Ja tässä oli taas yksi sellainen näyttelijä, entinen lapsinäyttelijä, tämä tyyppi, joka on ollut näytellyt tuossa Stranger Things, että se on se when you're gone, se on se tyyppi, oliko se nimi Sam? Niin jollain tavalla, kun tässä elokuvassa tapahtui ei niin paljon asioita. Mä tykkäsin, se pysyi aika paljon. Tässä oli niin kuin selvästi pahiksena oli nyt jotenkin se control department jollain tavalla, missä oli tämä veli näyttelemässä, tämä tyyppi, joka on tosta, joka tanssii siinä yhdessä Apple-sarjassa. Niin tässähän niin kuin oli kiinnostavaa oli tämä niin kuin Thermal Tillman oli näyttelemässä tässä näin. Hän on niin kuin aivan loistava, hän on niin kuin näytellyt tuossa Severanceissa, aivan loistava Severance-näyttelijä, Tramel Tillman, ja sitten sillä oli se dance movement. Tässä se ei oikein danssannut ollenkaan. Se oli hyvä, ei niin pahis, se oli vähän virastopahis. Ja mua aina häiritsee nämä virastopahikset, että ne ei ole ikinä mun mielestä niin hyviä, että on sellainen niin antagonistinen, ja sitten se on niin virkamies jollain tavalla. Näitä on tosi paljon näissä sarjakuvaleffoissa on ollut, että näitä oli tuossa Ant-Manissa oli se FBI-agentti, joka jahtaa sitä, joka on silleen, teet tätä, ja sitten samassa niin kuin virkamies oli niin kuin Thunderbolts, on tämä Veep-hahmo, ja Julia Louis-Dreyfusin hahmo oli niin kuin CIA-agentti,
agenttiäijä on tuolla tuossa Black Pantherissa. Että on tämä niinku amerikkalainen government agency-tyyppi on mun mielestä vähän kyllästyttävä. Mua vituttaa se suoraan sanottuna. Mä en enää jaksa sitä. Ja tässä oli myös tämä Tillman oli niinku jollain tavalla, aivan samalla tavalla mukana tässä näin. Että tässä niinku tämä Department of Damage Controlin niinku johdossa oleva tyyppi oli taas jälleen virkamies. Ja tämä oli just se Kapteeni Amerikka, toisessa Kapteeni Amerikka-elokuvassa. Siinäkin oli se just tämä Agent of S.H.I.E.L.D.-meininki, missä oli se, että se virasto on se pahis. Ja me ollaan nähty tämä pahisvirasto jo muutamaan kertaan, ja se alkaa olla ihan snadisti kyllästyttävää, että joudutaan niinku, oh, we gotta go to that building. Taas jälleen tässä oli vähän sitä samaa, että pitää mennä tuonne departmenttiin, just se mitä, että Kapteeni Amerikka tuossa Winter Soldierissa joudutaan mennä sinne S.H.I.E.L.D.in meininkeihin, ja niin tässä on vähän tätä päällekkäisyyttä. Nämä juonet alkaa pyöriä vähän toistensa ympärillä. Tässä oli niin kuin tietyllä tavalla, mikä tässä oli mun mielestä tosi hienoa, oli just tämä, kuinka Spider-Manilla oli niin kuin vaikeuksia sen kanssa, että hän halusi viettää aikaa ystäviensä kanssa. Se oli tosi niin kuin tunnistettava tunne, ja se oli loistava jotenkin, että sille, ja se halusi niin kuin Zendayalle kertoa, että se rakastaa sitä, ja näin ikään. Ja siinä oli tosi rankka kohta siihen liittyen. Ja kyllä se, niin kuin se kaikki aspekti siinä oli mun mielestä tosi jotenkin kiinnostavaa ja jotenkin surullista. Mä jotenkin tykkäsin ihan hirveästi siitä kaikesta kommunikaatiosta, mikä hänellä oli niin kuin Nedin ja Zendayan kanssa. Mä tajusin, että se oli jotain, mitä mä olin ikävöinyt, oli se heidän kolmen jollain tavalla se interaktio. Just se Skoulu Spider-Man on se, mikä on mun mielestä aivan loistava, ja mä haluaisin enemmän sitä. Hän oli tosi yksin nyt ja puhelimen päässä ehkä. Mä en tiedä, miksi se oli kuvattu sillä tavalla, että kaikki se keskustelut meni niin kuin sen poliisin kanssa niin kuin puhelimen kautta tietenkin, että se ei saanut näyttää sen kasvoja ja sun muut. Musta tuntuu, että tässä oli jotain tosi COVID-fiilistä. Ja se, että se juttelee, ja tässä on niin kuin, en tiedä, onko tämän jälkeenpäin päätetty, mutta toi, että hän puhuu puhelimessa sen poliisin kanssa jotenkin niistä asioista, mitä tapahtuu, niin se oli mun mielestä jotenkin tosi hämmentävä. Ja sitten siellä oli yksi outo leikkaus siellä, oli jossain vaiheessa, missä Spider-Man, niin kun se on pysäyttänyt ensimmäisen kerran MJ, joka on niin kuin yrittänyt hyökätä sen departmenttiin, niin se hyppää pois ruudusta, ja sitten se hyppy ei ole leikattu sillä tavalla, että se on näytetty, vaan se näytetty ponnistus, ja sitten se poliisipäällikön reaktio jollain tavalla, silleen, se oli tosi hauska. Ja tässä oli sellainen juttu, että kiinnostava aspekti oli tässä niin kuin pahiksessa, mikä oli niin kuin kun Jane Grey oli niin kuin pahis tässä näin. Hän kiduttaa Spider-Mania jollain tavalla. Että hän on tosi erilainen Jean Grey, mitä mä ajattelin, niin kuin nuori Jean Grey, mutta hän on tosi nemesin. Että hänessä on niin kuin tosi outo draamankaari, missä hän on niin kuin pahis, mutta sitten jollain tavalla Peterillä on, miksi ei se tarvitse olla noin mulkku? Mä en tiedä, minkä takia hän kidutti Peteriä niillä asioilla silleen rakkaudella jotenkin MJ kohtaan. Se oli niin kuin tosi hämmentävä. Hänen voimahansahan oli vaan käytännössä pelkästään se, että se hyppi kehosta kehoon, ja siinä oli niin kuin matkara, ja mä tykkäsin siitä. Tuossa, että hänen supervoimansa vedettiin paperille, että siinä on tällainen etäisyys, mistä hän voi hypätä ihmisestä ihmiseen, käytetään tätä hyväkseen jossain vaiheessa. Niin siinä oli tosi sellainen Hunter x Hunter, joka on sellainen anime-manga, missä on tosi tarkkoja supervoimia, ja niiden rajoissa sitten ihmiset pystyy tekemään tiettyjä asioita, ja tärkeintä ottaa huomioon se, että mihin toinen pystyy ja mihin ei. Et näihin supersankarielokuviin mun mielestä kaipaa vähän enemmän sellaista anime magic ruleja, eli tietyllä tavalla sellaista niin kuin taikasääntöjä, että tietyt rajat on olemassa. Näissä länsimaalaisissa on vielä vähän vaikea se tietyllä tavalla väsymys, että se henkilön pitäisi olla tietyllä tavalla sellainen palkki meidän kaikkien niin kuin mielessä tämän henkilön voimista, ja että se laskee ja se jossain vaiheessa sitten väsyy ja ei pysty tekemään mitään, mutta näissä löytyy puhtia aina jollain tavalla loppuun asti, ja sitten kun ne alkaa pitää päätä kiinni, niin sitten tuleekin jo seuraava vaihe ja tulee supervoimat, eli ei mennä ikinä ylikuntoon Spider-Man-elokuvissa. Kyllä se niin kuin jollain tavalla tässä osattiin hirveän hyvin näyttää ihmissuhteita ja näin ikään, mutta Frank Grillon hahmo oli mun mielestä tosi läppä. Se oli vähän hölmö. Se oli vähän parodia itsestään toi Punisher tässä näin. Lopussa se oli vähän parempi. Mä en ole katsonut tuota Punisher-sarjaa, koska mä en jaksa katsoa Disney Plus-sarjoja, ja mun pitäisi ehkä, mutta mun mielestä mun ei pitäisi joutua katsoa
TV-sarjoja, että mä voisin ymmärtää elokuvia. Ja Punisher on aina ollut vähän silleen yksinäinen hahmo, ja on poikkeustilanteissa, se on Spider-Manin kanssa tehnyt jotain juttuja. Ja tässä tilanteessa Punisher oli jollain tavalla vähän, niin kuin mun mielestä ehkä liian löysä. Ja me ei nähty, koska tämä oli elokuva, jossa halutaan, että lapsetkin katsoa, niin ei näytetty, että Punisher tappaa jengiä oikein. Ja se on mun mielestä ihan hyvä myöskin sille, että pidetään pois. Mun mielestä Punisherin tilalla olisi voinut käyttää jotain toista hahmoa, joka ei myöskään tapa. Ja nyt kun niin ne voi käyttää. Mä en tiedä, oliko se sitten joku Disney-soppari ja sun muuta, että ei haluttu antaa sitten enempää mahdollisuuksia, mutta New Yorkissa on vaikka kuinka paljon tyyppejä. Mielestäni tässäkin olisi voinut olla jollain tavalla mukana vaikka Iron Fist. Olisi voinut olla tosi kiinnostavaa. Eli musta tuntuu, että tässä että kun se paljastuu se jossain vaiheessa sitten toi Department of Damage Control-tyypit paljastuu niin kuin pahiksiksi tässä näin. Mulle jotenkin se ei yllättänyt ensinnäkään, ja toiseksi ne ei jollain tavalla vaikuttanut olevan hirveän salailevia siitä, että ne oli pahiksia. Ne selvästi näytti keräävän jotain Spider-Manin kiinniottamien rosvojen aseita ja sun muuta ja käyttävän niitä ja sanovan ääneen sille, että me ajateltiin, että guns with bad guys is bad, but guns with good guys is good. Eli tässä oli myöskin tällainen tosi propaganda meininki, vaikka se puhuttiin ehkä vähän negatiivisesti. Ja tässä tilanteessa Spider-Manillähän on koko aika käynnissä jonkinlainen mutaatio sisällään, sen takia tässä olikin mutanttihahmo Jean Grey selvästi esitettiin ja tuotiin tällainen esimerkki tähän näin. Niin kyllä niin kuin, tässä oli paljon sellaisia teemoja, mitä ei ehkä käsitelty sen enempää, niin kuin, mutta toi mutaatiohommahan oli niin kuin, mun mielestä se käytiin läpi jollain tavalla, että Spider-Man muuttuu, että hänestä saattaa tulla jotenkin vähän alienmaisempi, sen silmät, pupillit laajenee yli silmämunan, ja näin ikään muuttuu enemmän Spider-maiseksi, että se ei enää kohta enää Spider-Man, vaan se on niin kuin Man Spider, ja, joka on oikea hahmo. Ja tässä tilanteessahan jollain tavalla kukaan ei oikein reagoi tähän Spider-Manin mutaatioon oikein negatiivisesti muu kuin hän. Yrittää jatkuvasti pitää sitä jotenkin rajoissa. Ja tässähän se niinku sit keskustelee Hulkin kanssa, eli Hulkin nähdään, jippii, Hulk, wibi, mutta Hulk on Hulk. Hulkia käytettiin mun mielestä tosi vähän tässä elokuvassa. Että olisi voinut käyttää enemmän. Hulk pysyi yhdessä rakennuksessa. Ja sitten se tippui sieltä alas. That's it. Se ei tehnyt mitään muuta. Ja mun mielestä se oli jotenkin vähän pettymys. Mä tykkään Hulkista, kun se oikeasti sekoi. Ja tässä sitä ei ollut. Mutta mun mielestä kyllä aivan loistava Mark Ruffalon suoritus. Jälleen kerran hän on loistava Hulk. Paras Bruce Banner, mitä löytyy. Ja mä jotenkin tykkäsin kanssa siitä, että Marissa Tomei tuotiin takas jossain niin kuin muistossa. Hän on aivan loistava. Marissa Tomei on parempi Uncle Ben kuin kukaan Uncle Ben ennen tätä. Ja se on niin kuin a fact. Se on helvetin loistava siinä. Ja se tekee taas hyvät, mutta mikä onkin ärsyttävää, että se tässä sanoo taas sen, että with great responsibility comes great abs stuff. Niin, että se heittää sen kommentin taas jollain tavalla. Ja se on mun mielestä, kun se pitää jokaisessa Spider-Man-elokuvassa näköjään sanoa, ja sitä ei tarvitsisi helvetin typerää. Että kyllä mun mielestä tämä leffa toimi, oli ihan ok, mutta kyllä se mun mielestä se, että tässä ei ollut niinku sellaista niinku hyvää loppua, mitä mä olisin halunnut nähdä. Jean Grey vaan lähtee, se ei tapaa yhtään X-Men-tyyppiä tai mitään muita mutantteja ei ole koko elokuvassa mukana. Olisi ollut kiva nähdä niitäkin. Ja se oli kyllä vähän sellainen juttu, että mä odotin, että Jean Greyllä olisi ollut niinku ehkä joku tilanne, missä se tapaa Scottin niinku eka kertaa niinku Kyklopian sun muuten, ja niinku heidän suhde pääsisi enemmän lentoon. Mutta ei näyttänyt nyt siltä. Ja voi olla, että tämäkin on vaan niinku yksi Jean Grey, että kun niitähän on niinku eri universumin Jean Greytä, ja me ollaan nähty noissa uusissa trailereissa, että siellä on vähän eri sukupolven X-Men-näyttelijöitä mukana niissä. Et sinänsä mun mielestä elokuva oli ihan ok, propaganda oli vähän outoa, esimerkiksi varsinkin siis ehkä propagandaisin juttu, mikä tapahtui, oli se, kun Spider-Man vähän niin kuin se alkaa sen supervoimat tulee esiin, ja sitten se paiskoo MJ:n valtaamaa Skorpionia, ja sitten se osuu poliisiautoon, ja sitten ne vetää sieltä poliisiautosta sen poliisiin, ja sitten se silleen, you almost killed a cop!
Että se ei sano, että you almost killed a person, vaan you almost killed a cop. Spider-Man silleen, no, I almost killed a cop. No, cops are the most important people in the world. You never should hurt a cop. Because they're important. Cop are important. You always trust a cop. When you see a cop, you show them very love. Then cop are very important. My name is Spider-Man. And I love cops. And I love how they say hey. And I like how they shoot. You never hurt a cop. You can hurt a person, especially if they are different color than you, and you can always think what's more important than loving a cop and let them shoot you. Hey, always remember that cops are lovely, that they are important and you are not. If cops shoot you in your little face and you remember that it's probably your fault, you never get mad that a cop does something stupid. If cop shoots a family because he is drunk and he is a violent person, that's okay. Cause Spider-Man loves cops and cops are important. Never. You almost killed a cop. Oh no. You almost killed a person. That's okay. You almost killed a cop. Hey, that's bad. You almost killed a child. Was it Palestinian? Cause that's okay if it was. Cause cops are important in this movie and you're not. You know, jos oot kattonut näitä leffoja, niin käy kattoo. Jos et, niin älä katso. Tom Holland, Zendaya, mä pystyn katsomaan niitä keskustelemaan, näyttelemään yhdessä niin paljon kuin mä haluan. Lempikohtaus oli, kun Zendaya sanoo Spider-Manille, että se ei rakasta sitä, koska se ei tunne sitä. Loistava kohtaus. Hieno interaktio. Siisteintä, tosi hienosti näytelty, aivan loistava, koskettava kohtaus. Paras taistelukohtaus oli siis lopun, kun se Spider-Man tappelee The Handia vastaan, jotka oli niin kuin Asian people hiding their faces. Se oli niin kuin, heidän rooli ei mitenkään menty syvemmälle niissä hahmoissa. Kyllä se on niin kuin jännä. Just tosi hieno stereotypia aasialaisista, että ne vaan niin kuin suostuu mihin tahansa työhön. Ne on jossain vaiheessa silleen, että oh my god, meillä oli oma duuni ja meillä oli hyvä oma rikollisjärjestö, missä me oltiin gangstereita ja tienattiin rahaa ja elettiin. Vittu, kytät otti meidät kiinni. Tehdään töitä näille kytille, näille Department of fucking Damage Controlille. Aika jännä, jääks? Have some pride. Mut joo, tää oli Spider-Man brand new day. There was really nothing brand in that or new. Aika kova Spider-Man-leffa. Musta tuntuu, että nämä podcastit varmaan alkaa olla tässä. Musta tuntuu, että mun on varmaan korkea aika lopettaa tää. Ei mulla varmaan mitään aiheita. Nämä jaksot nimittäin menee vaan koko ajan liian pitkiksi. Pitäisi olla vaan lyhyempi. Hei, seuraava jakso. Kiitos ystävät, kiitos Pauliina. Ja minä rakastan teitä. Pati ja ystävät täällä taas. Chillataan, vedetään läpää ja hauskaa.